Spriteja, limonade, mitä tää on, lekasia, heritakea. Tää on tämmönen pinkki tota sprite-tölkki ja tässä juhlitaan 50-vuotiasta hip-hoppia. Täällä oli joku tämmönen levy. Ottakaa tosta toi QR-koodi, jos sillä saa jotain musakkaa sieltä sitten talteen, en tiedä. Tässä oli englanniksi ja ranskaksi tekstit ja se syykin löytyi. Tämä oli valmistettu tuolla Kanadassa. Että tämä ilmeisesti on vähän semmoista niin kuin limonaadin oloista. Ei semmoista spriten kirkasta vaan semmoista hieman lemonade harmaata. Joo, uhkaa, että, tai sanoa, että prosentti on mehua. Joo, mehuehua. Ja sokerikamaa 10 grammaa polttiaralla on. Joo, se taisi olla ihan fruktoosisiirappia, ihanaa. Ja kyllähän tosta nyt näkee, että se on hieman tuollaista sameaa. Ei ole spriten sävyistä. Ja tuli semmonen sitrustuoksu nenään tuolta heti. Mä maistan tästä. Oi. Hyvä, mutta menee aivoihin asti. Aivoihin asti makeeta ja tässä on semmoinen jännä semmoinen imelän hajuvesimainen, kukkaismainen sivumaku. Sä öklöttelet tuolla noin. Onks liian makeeta? On. Joo. Ja sit kun siinä on semmoinen kukkaisvivahde, niin se makeus oikein lyö. Se oikein lyö silleen hypnoadilla päähän. Potentiaali hyvin, ihan liian makeeta. Joo. Meinasin sanoa kesäinen, mutta tämä menee nyt siihen toiseen ryhmään, eli sinne blandisosastoon. Tämä on niin makea. Kesäinen blandis. Joo. Tämä on niin siis makea, äitelän makea, että tämä voisi vaatia ehkä vähän miestä vahvempaa sekaan, että tästä tulisi oikein mainiota. Sanotaan, että semmoinen joku drinksu, mitä pitäisi tämmöisellä spritellä 7-upilla niin kuin jatkaa, semmoinen pitkä drinkki, niin tällä saisi siihen tosi semmoisen heleän jatkeen. Nyt tätä kun muutaman kerran juo, niin on jännän makuinen. Tää ei ollut semmoista lemoneidia, kun mä odotin. Tää on tosi semmoinen niin kuin esanssilemoneid, mutta ei tää pahaa ole. Tää on semmoista äitelän makeaa. No, arvosanon. Mä annan tälle 3,5/5 sen takia, että tämä makuprofiili ei ole tasainen, vaan tämän maku muuttuu sen mukaan, että mitä maistat, nialaset ja sen nialasun jälkeen, mitä kitalakeen jää. Ne on kaikki kolme vähän eri makuisia. Ja se on mun mielestä juomassa huono. Mä menisin sanoa 2/5, mutta kun tuli toi tommonen olo, niin ehkä se on se 1,5 sitten kuitenkin. Joo, kovin on makeeta. Joo. No, tämmöistä siellä Kanadassa tehdään. Että jos löytyy kaupasta, niin ota kokeiluun. Jos suhkulla tykkää tää kyllä makeesta. Niin. Ei mulla muuta. Moi moi! Moi moi!